Sujuva toiminnanohjaus on tulosta aivoissa tapahtuvista, hyvin monimutkaisista prosesseista. Silloin, kun toiminnanohjaukseen tarvittavat osatekijät kehittyvät itsestään osana normaalikehitystä, tämä tapahtuu kenenkään asiaa sen kummemmin huomioimatta tai tiedostamatta. Kun toiminnanohjauksessa on ongelmia, siihen vaikuttavien osatekijöiden tuntemisesta ja havainnoimisesta on merkittävää hyötyä. Osatekijöihin vaikuttamalla tilannetta voidaan korjata ja haasteita kiertää. Toiminnan ohjauksen onnistumiseen vaikuttavat ainakin nämä 8 osatekijää. Huomion suuntaaminen ja ylläpito, impulssi ja itsekontrolli, ajattelun joustavuus, työmuisti, metakognitio, suunnittelu ja organisointi, ajanhallinta, priorisointi, sitoutuminen ja pitkäjänteisyys.